Moro, ja tervetuloa mukaan. Eli tänään katsotaan läpi Nightwishin The Islander-niminen kappale. Katsotaan tänään taas tuttuun tapaan osa kerrallaan näitä asioita, eli kappaleen introsta, säkeistöstä, kertosäkeestä, sekä sitten break-osiosta, katsotaan sointuja, soittorytmejä, melodioita. Eli paljon on taas tavaraa tänään luvassa. Mä teen tästä jälleen semmoisen lyhyen cover-version, jossa on kaikki nämä osat tiivistetysti. Eli kannattaa katsoa se läpi ja käyttää sitä myös apuna tässä harjoittelussa. Siitä saa ehkä hieman paremmin esimerkkiä siitä, miten nämä osat menee yhteen. Ja vielä ennen kuin aloitetaan, niin muutama sana vireestä ja sävellajista. Eli tämä alkuperäinen versio on mun muistaakseni B-mollista, eli siinä ne kitarat on myös viritetty drop B-vireeseen. Se on hieman raju ehkä akustiselle kitaralle, ja varsinkin jos kitaraa ei ole säädetty siihen drop-vireeseen, niin sen takia mä halusin tehdä siis tämmöisen ihan standardivireessä olevan version. Mä käytin tässä apuna siis myös ratinassa kuvattua live-versioon, eli siinä tämä sävellaji on C-molli, ja siinä siis kitarat on viritetty hieman korkeammalle, eli drop C-vireeseen. Ei drop B, vaan drop C-vireeseen. Eli tässä mä oon nyt käyttänyt sekä sitä alkuperäistä, ottanut siitä ideoita ja vähän niitä oppeja tähän versioon, sekä siitä live-versioon. Ja sen live-version päälle voi nyt soittaa tätä, mitä lähdetään harjoittelemaan. Eli tähän opetukseen mä oon nyt siis ottanut asioita sekä siitä live-versiosta, että siitä levytyksestä. Ja mä toivon, että täällä pääsette tekemään oman näköisen version tästä kappaleesta. Eli tämä kitara on siis normivireessä, ei tarvitse säätää virettä mihinkään eikä käyttää kapoa. Ja toisekseen, jos haluaa soittaa jonkun version päälle, niin se ratinan live-versio, joka on tuohon alas linkattuna, niin sen päälle voi harjoitella. Ja sitten lähdetään katsomaan kappaletta läpi introsta liikkeelle. Eli katsotaan introon muutamiakin eri variaatioita ja soittotapoja. Otetaan tämä ihan perusjuttu ensimmäiseksi, jonka mä tein akustiselle sopivaksi. Eli me soitetaan tämän ekan kierron läpi ja katsotaan sitten, mitä se menee. Eli... Siinä on se ensimmäinen puolikas siitä introsta. Eli mentäisiin siis tämmöisestä muodosta ensin. Eli mulla on etusormi varrena täällä E-kieleltä lähtien, E-kielen 3, A-kielen 3, etusormella varrena, nimetön D-kieli 5 ja pikkusormi G-kieli 5. Muistakaa, se etusormen varre nyt on siellä siis kolmannella nauhalla. Mä soittaisin ensin tällä hitaasti vähän niin kuin arpeggio-tyylisesti läpi E-kieleltä G-kielellä. Raskaampi tapa, eli ja sitten sen jälkeen me lähdettäisiin polkeen B-kieltä, eli meillä on etusormen barre nyt siellä B-kielen kolmannella jo valmiina, eli mentäisiin ensin se koko ja sitten otetaan se B-kieli 3 ja sitten mennään keskisormella sinne B-kielen neljännelle sen jälkeen, eli soitan sen koko homman läpi, eli mennään E-kieleltä B-kielelle saakka se sointu. Eli hitaasti alusta saakka. Ja sen jälkeen mä lähden soittamaan G-kieltä, eli mulla on nyt se pikkusormi G-kielen viidennellä. Ja mä otan nyt sen G-kieli 5 ja pikkusormi pois sieltä niin, että se etusormen barre on G-kielen kolmannella. Eli mennään alusta saakka hitaasti. Ja sitten vielä. Eli mennään hammeroni nyt sille G-kielelle taas G-kielen 3:lta 5:lle pikkusormella. Ja sitten D-kieli 5, jossa on se nimetön siellä. Ja sitten mä otan vielä sen jälkeen tommosen yhden lyönnin siihen sopivasti. Yleensä niin, että mä painotan E ja A ja D kieliä. Että soi tavallaan se bassopuoli ainoastaan. Eli mennään nyt vielä hitaasti alusta saakka. Tohon tapaan. Ja vielä toisen kerran vähän nopeammin. Siinä on se meidän perusjuttu. Eli hyvää harjoitusta myös tuolle kädelle, eli kun joutuu ottaa sen barren muodon ja sitten liikutteleen sormia erikseen. Ja myös tälle plektrakädelle, kun pitää osua myös erillisiin yksittäisiin kieliin siinä välissä. Eli mennään vielä alusta saakka ja jatketaan siitä seuraavaan osaan suoraan. Eli...
on seuraava pätkä. Eli mennään tänne A-kielen kuudennelle nauhalle seuraavaksi etusormella. Ja sitten pikkusormi mulla on D-kielen kymmenennellä nauhalla. Eli mä soitan ensin sen A-kielen kuudennen. Ja sitten mä otan keskisormen tuohon A-kielen kahdeksannelle nauhalle. Ja mä soitan A- ja D-kielen yhdessä. Meillä on siis silloin vitos voimasointu tässä keskisormella ja pikkusormella. Ja sitten me mennään hammeron pulloffi sillä A-kielen 6 ja 8 välillä. Ja sitten E-kieli 8 sillä keskisormella. Eli mennään hitaasti. Ja sitten mennään alaspäin, eli meillä on toi etusormi A-kielen viidennellä ja pikkusormi sillä D-kielen kahdeksannella nauhalla. Ja sitten mä otan ton keskisormen tohon A-kielen kuudennelle ihan ensimmäiseksi. Eli se otetaan tollanen kuvio, eli mennään se A-kieli 6, D-kieli 8 ja sitten pull off sillä keskisormella etusormelle A-kielen viidennelle. Ja sitten E-kielen kuudes. Eli mennään ihan tästä alusta saakka. Ja sitten seuraavaksi liutetaan alaspäin, kun se keskisormi on sillä E-kielen kuudennella. Liutetaan alaspäin E-kielen neljännelle. Ja sitten sen jälkeen soitetaan G-kieli, mä otan sen yleensä pikkusormella, G-kielen 5, ja sitten mulla on etusormi tällä D-kielen kolmannella nauhalla. Eli mennään E-kieli, G-kieli, D-kieli. Ja viimeisenä toi F-sävel, E-kielen ensimmäiseltä. Mennään ihan hitaasti ja taas nyt ihan alusta saakka. Eli myös tämä ensimmäinen kuvio siihen. Siinä on se ensimmäinen kierto, tai ensimmäisen kierron puolikas. Sitten se sama idea toistuu, eli mennään. Täysin sama idea, mutta sitten täällä lopussa, kun mennään siihen F:ään, soitetaan se E-kielen ensimmäinen, G-kieli auki, mulla on pikkusormi tuolla D-kielen kolmannella nauhalla. Eli mennään E-kieli, G-kieli, E-kieli. Ja sitten sen jälkeen kuvioon. Otetaan se nyt niin, että meillä on nimetön tuolla A-kielen kolmannella. Se pikkusormi pysyy D-kielen kolmannella. G-kieli on auki. Ja sitten toi etusormi on B-kielen ensimmäisellä. Ja me mentäis ensin alaspäin, eli mennään A, D, G, B. Ja sen jälkeen hypätään takaisinpäin, mennään D ja G. Eli A, D, G, B, D, G. Ja alusta. Tuommoinen toistuva kuvio. Ja se toistuu esimerkiksi 4 kertaa, kunnes lähdetään siihen säkeistöön, säkeistön sointukulkuun. Eli mennään koko intro läpi alusta saakka. Eli thank you.
esimerkiksi tohon tapaan. Tää nyt vaan ehdotuksena. Tää mun mielestä vaan sopii hyvin tää raskaampi intro siihen. Antaa vähän lisää pohjaa. Kun se on drop-vireessä soitettu se alkuperäinen, niin siellä soi myös avoimet kielet. Se on tosi tavallaan voimakkaan kuulonen se introsointu. Niin tää on nyt siis vähän niinku koittaa matkia sitä, mutta normivireessä. Ja sitten katsotaan vielä muutama vaihtoehtoinen soittotapa tähän introon, jolla voi tuoda vähän lisää mielenkiintoa siihen, jos soittaa vaikka kaverin kanssa. Eli ensimmäinen variaatio voi olla tähän tapaan. Eli mentäs. Siis täältä tämmöisellä pienellä liuvulla esimerkiksi, niin että meillä soi yhdessä toi G-kielen viides ja B-kielen kahdeksas nauha. Ja sitten lähdetään G-kieltä ylöspäin, niin mentäisi G-kieli 5, 7, 8. Ja samaan aikaan voi antaa siis soida sen B-kielen kahdeksannen, mutta soitetaan pelkästään sitä G-kieltä. Se on hieman haastava. Antaa sen B-kielen soida siellä samaan aikaan, kun soittaa pelkästään toista kieltä. Eli mennään 5, 7, 8. Ja sitten soitetaan yhdessä se G-kielen 7 ja B-kielen 8. Ja sitten otetaan hammeron pull-offi 5, 7, 5. Ja sitten liuutetaan alaspäin. Eli mennään tänne G-kielen 3. ja B-kielen 6. Eli mennään alusta saakka hitaasti. Ja sitten otetaan tuommoinen nopea, eli mennään toi G-kielen 3, 5, hammeroni, ja sitten D-kieli 5 heti perään. Siinä voi soittaa sitä B-kielen 6 sinne väliin ihan hiljaa. Eli mennään alusta saakka. Ja sitten mennään sen jälkeen tähän. Eli mennään D-kieli 1, 3, hammeron pull-offi. Ja A-kieli 3. Ja sitten mennään D-kieli 1. Ja sitten hammeron pull-offi, avoin kieli 1, avoin kieli. Ja sitten A-kieli ensimmäinen, eli D-kieli 1, hammeron pull-off avoimelle kielelle, ja sitten se A-kieli ensimmäinen. Ja tää oli tuttu osio tää loppu. Ja sitten mä otin sinne loppuun yhden tommosen variaation vielä, eli toisen kierron jälkeen. Mä soitankin sen vaan tollain arpeggio-tyylisesti. Auki sen tutun muodon, eli A-kieli 3, D-kieli 3, G-kieli auki ja B-kieli 1. Vähän niin kuin taustalle soimaan. Eli mennään koko variaatio kertaalleen läpi. Esimerkiksi tohon tapaan. Ja sitten vielä yksi variaatio, jonka mä siihen tein, oli tähän tapaan. Samantyylinen idea. Eli nyt mä soitin vaan yksittäistä melodialinjaa. Eli täältä ensin B-kielen 1, 3, 4, 3 ja hammeron pull-off 1, 3, 1 ja G-kieli 3.
ja sitten se B-kieli 1 ja G-kieli auki. Ja tuttu kuvio. Ja sitten mennään uuteen. Eli mennään tonne B-kielen kolmannelle, 3, ja hammeroni sinne neljännelle. Ja sitten G-kielen 3 siihen heti perään. Mutta siis tuollain pikkubarrena ton etusormella G- ja B-kielen kolmannet. Ja sitten mentiin tähän. Eli tää on siis sama kuin täällä oli, mutta oktaavia ylempää. Mulla on nyt siis D-kieli 6, ja sitten mulla on E-kielen 8 ja B-kielen 6. Ja sitten mennään tuonne A-kielen 8 nauhalle. Se on se F-sävel. Eli. Sitten sama idea. Loppu oli hieman erilainen, mennään. Mulla on nyt siis D-kieli 6, G-kieli 3, mennään D-kieli, G-kieli, D-kieli, ja G-kieli auki, ja sillä välin mennään tähän tuttuun C-mollin kuvioon. A-kieli 3, D-kieli 3, G-kieli auki, ja B-kieli 1. Esimerkiksi tohon tapaan. Ja sitten vielä yksi pikku variaatio, joka on siitä live-versiosta. Eli mennään takaisin tähän ensimmäiseen tapaan soittaa se, mitä katsottiin. Eli mennään. Tuttu eka kierto. Ja toinen. Erilainen. Tämä on siitä live-versiosta nyt tuo idea. Eli sen sijaan, että mennään tänne ylös, niin mennäänkin tänne siis A-kielen, anteeksi, D-kielen 1 ja G-kielen 5. Mutta sama idea, eli mennään ensin se D-kieli, sitten otetaan keskisormi D-kielen kolmannelle, soitetaan D- ja G-kielet yhdessä. Ja sitten hammer on pulloffi 1-3-1 D-kielellä ja A-kieli 3. Ja sitten mennään erilaiseen kuvioon. Eli mennäänkin niin, että mulla on etusormi barrena D, G ja B-kielillä. Ja mä soitan nyt yhdessä siis ton D-kielen kolmannen ja B-kielen kolmannen. Ja mä otan heti sen hammeronin B-kielen neljännelle keskisormella. Ja sitten mä otan uudestaan hammeron pulloffi 3-4-3 B-kielellä. Ja viimeisenä G-kielen kolmas, joka on siis barrena etusormella. Eli. Ja sitten mennään tänne alaspäin. Eli edelleen sama barre pysyy D, G ja B-kielellä, mutta mennään ekalle nauhalle. Soitetaan D-kieli ja B-kieli yhdessä. Ja sitten mä otan 1-3-1 hammeroni tuolla nimettömällä B-kielellä. Ja sitten mennään nimettömällä G-kieli 3 ja sitten G-kieli 5. Eli mennään vielä hitaasti vaikka tämä viimeinen kierto. Ja sitten vähän nopeampaa vielä. Eli tommonen idea vielä siihen lisäksi. Näistä toivottavasti heillä löytyy nyt paljon materiaalia rakentaa teidän mieleinen versio tästä introsta. Ja lähdetään katsomaan sitä säkeistöä seuraavaksi. Eli säkeistössä tulee mukaan soinnut ja tämmönen strummaussoittokuvio. Eli katsotaan, mä soitan sen eka läpi ja ruvetaan sitten purkaan sitä auki. Thank you.
ensimmäinen kierto siitä, kunnes lähtee se toinen puolikas, tota säkeistöä läpi ja siinä on täysin samat soinut alla. Eli me lähdetään siis liikkeelle tästä C-mollista. Ja nyt meillä on siis ensimmäisenä C-sus2. Ja mä soitan nyt, kun soittaa plektralla, niin mä keskityn näihin korkeimpiin kieliin. Eli mulla on täällä nimetön D-kieli 5, pikkusormi G-kieli 5, etusormi barrena B ja E-kielellä kolmannella. Eli siitä lähdettäisiin liikkeelle. Ja heti ensimmäisenä, kun lyödään sinne ensimmäisen kerran, niin otetaan keskisormi hammeron ja sinne B-kielen neljännelle. Ja me saadaan silloin se C-molli. Kuvio. Eli tämmöisellä soittokuviolla lähdetään liikkeelle. Eli tosiaan mennään alas ja hammeroni sinne neljännellä. Ja sitten mennään ylös, alas, ylös. Ja sitten kun mennään alas, niin otetaan taas se hammeroni pois sieltä, eli keskisormi pois sieltä neljänneltä nauhalta B-kieleltä tähän alkuperäiseen kuvioon. Ja sitten otan yleensä siihen väliin tommosen tyhjän, eli kun vaihdetaan sointua siis. Eli mennään vielä hitaasti. Ja sitten siirrytään seuraavaan sointuun, eli mennään yhtä nauhaa ylöspäin. Nimetön tulee siis D-kielen kuudennelle, keskisormi G-kielen viidennelle ja etusormi on barrena B ja E-kielellä neljännelle. Eli meillä on silloin tämmöinen G-sharp-sointu täällä periaatteessa pohjalla. Ja mennään siis samantyylisesti idealla, eli mennään alas ja samautetaan se hammeroni heti perään, eli mennään pikkusormella B-kielen kuudennelle nauhalle. Ja sama soittorytmi muuten, eli mennään vielä kerran hitaasti. Vähän toi rytmi muuttuu, kun mennään seuraavaan sointuun, eli mennään B-sus2-sointuun. Eli mulla on nimetön D-kielen 3, pikkusormi G-kieli 3 ja etusormi barrena B ja E-kielen ensimmäisellä nauhalla. Eli mennään siis alas, ylös ja sitten tyhjä. Ja sitten seuraavaan sointuun. Eli tää on nyt aika haastava kuvio varsinkin alkuunsa. Ehkä kaikista haastavin tässä kappaleessa tai tässä nyt tässä soittotyylissä. Eli mennään nimettömällä A-kielen kuudennelle nauhalle, pikkusormella D-kielen kuudennelle nauhalle, etusormella G-kielen 3 ja keskisormella B-kielen 4. Aika ilkeä kuvio noin alkuunsa, eli kannattaa ottaa ihan hitaasti totutella tuohon kuvioon alkuun. Eli mentäs siis. Tämä seuraava kuvio on siis A-kieli 5 nimettömällä ja sitten DG ja B-kielet etusormella kolmas nauha. Ja viimeisenä tällainen kuvio. Eli mä otan nyt G-kielen auki, etusormi B-kieli 1 ja pikkusormi E-kieli 3. Jos tähän haluaa, niin voi ottaa nimettömällä vieton A-kielen kolmannen nauhan, mutta toi A-kieli täytyisi vaimentaa. Se on aika haastava, eli sen takia mä oon päättänyt ottaa vaan noin kolme ohuinta kieltä. Mutta se voi ottaa sen basso, jos haluaa. Kohta kun katsotaan tätä sormiversioa, niin siinä toi basso tulee paremmin mukaan. Eli soinnussa tollainen soittorytmi, eli mennään alas, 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 ylös, alas, ylös, alas.
koko soittorytmi alusta saakka. Eli lähdetään ihan hitaasti. Kannattaa vielä huomioida, että tässä ensimmäisen puoliskon aikana, kun tämä tulee kaksi kertaa tämä kierto, niin ollaan täällä C-mollissa ihan pieni hetki ennen kuin se lähtee alusta. Eli meillä olisi siis... pari kertaa vielä nopeammin tää läpi. Eli lähdettäis liikkeelle täältä. Y, K, K, E. Sitten lähdetään toiseen puoliskoon. Ja mennään sitten vielä esimerkin vuoksi lyriikoilla hieman sitä läpi, eli C-mollista. Eli tohon tapaan, ja sitten lähtee sama idea liikkeelle. Toistuu uudestaan, kunnes jäädään tähän C-molliin jälleen. Siis ja sitten mennään siihen kiertosäkeeseen sen jälkeen. Tämän rytmin voi siis soittaa myös sormin esimerkiksi tähän tapaan. Esimerkki. Eli meillä on ihan sama idea siis, me lähdetään C-mollista, nyt vaan voi ottaa myös sen etusormen barren sille A-kielen kolmannelle. Ja mä soitan A-kieli, D-kieli, G-kieli ja B-kielet. Ja taas sama idea, se hammer oli sille B-kielen neljännelle heti perään. Ja mennään siis kaikki kielet, basso ja sitten mä otan tuolla etusormella, keskisormella ja nimettömällä, jokainen on yhdellä kielellä, eli D, G ja B-kielillä. Eli mennään kaikki, basso ja sitten sorminosto ja basso. Sitten seuraava kuvio. Mä otan etusormella ton E-kielen neljännen. Ja mulla on nimetön tuolla D-kielen kuudennella ja keskisormi G-kielen viidennellä. Ja etusormen barre on myös sillä D-kielellä. Eli mulla on siis edelleen etusormi, keskisormi ja nimetön samoilla kielillä, mutta toi peukalo tulee nyt sille E-kielelle. Ja täysin sama idea muuten, eli mennään taas hammeroni sille B-kielen kuudennelle. Sitten mennään siihen B-sus 2, eli B-sus 2 sointuun. Nyt taas se etusormi on A-kielen ensimmäisellä, otetaan myös se A-kieli mukaan. Ja se rytmivaihto tulee myös tässä, eli mennään. Kaikki, basso, sormet, basso. Tai tommonen mute. Sitten seuraava sointu. Sama idea. Eli mennään kaikki, basso, nosto, mute. Ja sitten siihen seuraavaan sointuun. Taas sama idea.
tää viimeinen sointu hieman erilainen. Eli mennään... Tai alussa mennään samaan tapaan, mutta toisen kierron jälkeen... Jatketaan sitä soittoa, eli mennään... Tohon tapaan. Eli mennään hitaasti tällä sormityylillä se vielä läpi. Eli mennään. Mennään kertailla vielä norminopeudessa läpi sitä. Eli mennään. Eli siihen tyyliin. Ja mennään lyriikolla vielä kertaalleen. Eli mentäs siis. No. Ja sitten mennään kertsiin. Eli meillä on ensimmäisenä täällä G-sharp sointu. Eli E-kielen neljänneltä lähtien etusormen barre. Nimetön on A-kieli 6, pikkusormi D-kieli 6, keskisormi G-kieli 5. Ja sitten se etusormen barre on myös B- ja E-kielen neljännellä nauhalla. Eli G-sharp. Ja sitten selkeä myös E-flat. Voi ottaa tällaisena sointuna sen. Eli mulla on toi pikkusormi A-kieli 6, nimetön D-kieli 5. Etusormen barre ottaa ton G-kielen kolmannen. Ja keskisormi on B-kielen neljännellä nauhalla. Ja sitten myös se etusormen barre E-kieli 3. Sitten mennään B-flattiin sen jälkeen. Eli mulla on täällä siis etusormi A-kielen ensimmäisellä, keskisormi, nimetö ja pikkusormi on D, G ja B-kielen kolmannella. Ja etusormen barre on E-kielen ensimmäisellä. Eli. Ja C-molli sen jälkeen. Eli A-kieli 3, nimetön D-kieli 5, pikkusormi G-kieli 5 ja keskisormi B-kieli 4. Eli mennään. Ja sitten samaan tyyliin lähdetään G-sharp, E-flat, sitten mennään F-molliin, eli E-kieli 1, A-kieli 3 nimettömällä, D-kieli 3 pikkusormella, ja sitten se etusormen barre on G, B ja E-kielellä ensimmäisellä. Ja sitten taas C-molliin sen jälkeen. Eli mennään ihan hitaasti alusta saakka. Ja sitten sama kierto toistuu. Mutta me jäädäänkin siihen F-molliin pidemmäksi aikaa. Kunnes lähtisi uudestaan se intro liikkeelle. Ja toi idea. Eli soinnut tulee, kun tulee se laulumelodia. Thank you.
ja sitten lähtisi liikkeelle se intro. Eli tämä on yksi tapa soittaa ne läpi tällä yksinkertaisella struumauksella ne soinnut. Jos haluaa vaikka yhden kertosäkeen ottaa sillä alussa ja sitten päästä tähän soittorytmiin. Eli jos lähdetään sitä katsomaan seuraavaksi. Voisi mennä siis. Eli mentäs. Eli mennään alas, ylös, alas, ylös ja sitten alas, ylös, nopea, tuommoinen mute. Sama idea. Täälläkin ei ollut vaan niitä mutetettuja sointuja välissä. Eli tommonen yksi simppeli soittoidea. Ja jos haluan siihen vaan voi lisätä sitten useampia niitä strummauksia ilman niitä muteja. Eli voitais mennä. Eli mennään ihan samaan tapaan. Perusrytmi. Mennään vielä ihan hitaasti se läpi, eli mennäs. Esimerkiksi. Ja huomatkaa, että ne tulee ne sanat vähän ennen kuin lähtee toi soittorytmi. Eli mentäs siis. Se intro-idea tai välisoitto. Ja toi idea liikkeelle. Sitten vielä toinen tapa, millä ne soinnut voi soittaa läpi, on tällainen. Eli mentäs normi G-sharp. Keskitytään siihen bassoon. Tässä on vähän eri tekstuuri, eli mennään bassopuolella. Ja sitten tämmöinen sointumuoto, eli mennään E-kieli 6 nimettömällä, A-kieli 6 pikkusormella, D-kieli 5 keskisormella, G-kieli on auki ja etusormi on tuolla B-kielen neljännellä. Eli G-sharp. Ja sitten taas bassopuolta, eli vaihdetaan pikkusormi E-kielen kuudennelle, nimetön A-kielen viidennelle, etusormi G ja, anteeksi, D ja G-kielen kolmas nauha. Ja sitten siihen C-molliin tuntuu. Tässä on hieman eri tunnelma vaan näissä soinnuissa. Ja tuttu F-molli. Muutamat sointumuodot on vähän erilaisia. Eli mentäs siis. This is for long, right at the end of the world. Arising, the tears he left behind long ago. Tohon tapaan vaikka. Ja sitten vielä live-versiosta yksi tämmöinen soittotyyli. Eli mennään tämmöinen pikkauskuvio.
Eli lähdetään liikkeelle täältä niin, että etusormi on G-kieli 1 ja pikkusormi on tuolla B- ja E-kielen neljännellä. Ja se otetaan G- ja B-kielet yhdessä ensin, peukalo ja etusormi. Ja sitten mennään E ja B. Ja tämä sama idea toistuu, tämä pikkauskuvio siis. Seuraavassakin kuviossa. Eli seuraava kuvio on täältä siis toi etusormi, G-kieli 3, nimetön B-kieli 4 ja keskisormi E-kieli 3. Seuraava kuvio on G-kieli 3 nimettömällä, B-kieli 3 pikkusormella ja etusormella E-kieli 1. Ja sitten hypätään tänne D-kielelle, eli D-kieli 5, G-kieli 5 pikkusormella ja keskisormella B-kieli 4. Taas sama idea, eli D- ja G-kielet ensin yhdessä ja sitten mennään B ja G. Mennään tähän tuttuun alkukuvioon. Ja sitten tämmönen pikku trilli, eli tää toinen kuvio, ihan tuttu. Sitten otetaan hammer on pull off B-kieli 3-4-3. Ja sitten B-kieli. Eli se otetaan ensin G- ja B-kielet. Sitten se hammer on pull off. Ja sitten se B-kieli. Sitten mennään seuraavaan kuvioon. Eli tää on nyt vähän haastavampi kuvio, eli meillä on etusormi D-kieleen 3, nimetön G-kieli 5, pikkusormi B-kieli 6 ja keskisormi E-kieli 4. Ja tässä kohtaa mä soitan yleensä D, G ja B-kielet ja sitten E-kieli ja sieltä toi pull-offi sinne kolmannelle nauhalle etusormen barrella. Ja sitten mä otan sen B-kielen sen jälkeen. Viimeinen sointu, etusormi D-kieli 5 ja pikkusormi barrena B, G ja E-kielet 8. Eli mentäs. Ja sitten lähdetään tuttuun alkukuvioon. Ja sitten lopussa tämä tuttu kuvio, ja mä vaan soitan sen läpi hitaasti. Ja mennään hitaasti kertaalleen. Tuommoinen idea vielä siihen, jos haluaa kokeilla. Ja sitten tämä breikki-osio vielä lopussa, jos on se pieni soolo live-versiossa. Eli me tullaan siitä välisoiton jälkeen, kun jäädään tähän tuttuun. Tähän kuvioon. Niin sieltä tulee muutamat soinnut, eli mennään. Siitä C-mollista, tästä pikkauskuviosta, mennään G-sharp-molli, F-molli, ja sen jälkeen mennään taas C-molli, joko tähän barre-kuvioon, tai sitten tähän pikkauskuvioon. Ja sitten mennään sama G-sharp, ja sitten mennään B-flattiin, barreen ja sitten siihen C-molliin, josta sitten lähdetään rakentamaan siihen viimeiseen tai siihen kertosäkeeseen sen jälkeen.
Eli mä soitan soi nyt vielä kertaalleen läpi. Eli mennään. Kertosäkeessä sen jälkeen. Siellä on siis se huilusoolo päällä, eli mä tein tämmösen pienen sovituksen siihen. Ja lähdetään tommosesta kuviosta. Eli mennään G kieli 5, B kieli 3 ja hammer on 4. Ja hammer on pulloffi heti. Ja takas sinne G kieli 5:lle. Ja sitten otetaan G-kieli 353, hammer on pulloffi. Ja sitten mennään D-kieli 53, slide 5. Ja heti sen jälkeen mennään tämmöiseen kuvioon. Eli mennään A-kieli 3, D-kieli 1 etusormella, ja sitten mennään D-kieli 5 pikkusormella, ja sitten slide keskisormella G-kieli 3, 5. Ja sitten otan nimettömällä yleensä D-kieli 5 sen jälkeen. Kun sen jälkeen liuutetaan D-kieli 3 ja otetaan pulloffi 1. Ja sitten lähdetään samaan ideaan, eli A-kieli 3, D-kieli 1, ja sitten mennään toi D-kieli 5 ja G-kieli 5 sen jälkeen. Eli tohon tapaan. Ja sitten se ihan loppu siitä. Esimerkiksi tuohon tapaan. Eli mennään taas G-kieli 5, G-kieli 5, B-kieli 3 ja hammer on 4. Hammer on pulloffi ja G-kieli 5. Ja sitten mennään sille B-kielen 4, 6 ja tullaan 4, 3 ja G-kieli 5. Ja sitten mennään sen jälkeen tämmöistä poljentoa. Eli hammeroni G-kieli 3, 5 ja B-kieli 4 ja G-kieli 5. Ja sitten siinä lähtisi se viimeinen, tai ei viimeinen, mutta kertosäen liikkeelle. Poispäin. Eli mennään koko huilusoolo hitaasti läpi. Lähtisi se kertosäen liikkeelle. Sitten vielä se laulumelodia ihan nopeasti. Eli voitaisiin mennä siis säkeistössä. Liutetaan G-kieli 3, 5. Ja sitten D-kieli 5. Ja sitten mennään G-kieli 3, 5, 3 ja 5. Sitten seuraava osio.
hammeroni G-kieli 3-5 ja kolmelle. Ja sitten tullaan alaspäin D-kieli 5-3 ja A-kieli 6. Eli sitten mentiin tuonne A-kieli 6. Ja sitten palataan taas D-kieli 3, hammeron pulloffi vitoselle, A-kieli 6-3. Toinen puolisko siitä. Ja tää loppu on vaan erilainen. Eli mennäänkin. Mennään A-kieli kutosen jälkeen A-kieli 5, 6, 5 ja 3. Esimerkiksi tuohon tapaan. Eli mennään koko säkeistö hitaasti läpi. Säveliä, mitä sinne voi ottaa. Ja tosiaan täytyy sovittaa vähän sen säkeistön mukaan, mitä siinä lauletaan, että jos sitä saa mätsään siihen. Se oli mulle aika vaikea laulumelodia saada kiinni, että miten se voisi mennä, joten tää on ihan vaan tämmönen nopea ehdotus. Ja sit kertosäkeessä tosiaan voitais lähteä liikkeelle D-kieli 1, 3 ja G-kieli auki. Ja sit mennään G-kieli 1, auki, D-kieli 3, D-kieli 1. Eli mennään alusta saakka. Ja sitten seuraava osio. Eli mennään G-kieli auki ja hammer on 1. Ja taas auki. Ja sitten tullaan alaspäin. D-kieli 3, 1 ja A-kieli 3. Eli mennään ihan alusta saakka laulumelodiaa kertsistä. Ja tämä seuraava osio tulisi siis. Taas pala kerrallaan, eli mennään ensin A-kieli 3:lta G-kieli 1:lle. G-kieli auki. Ja sitten tulee, eli mennään D-kieli 3, slide 5 ja slide taas 3 ja 1. Seuraava. Taas tutun kuuloinen kuvio, eli mennään G-kieli auki ja hammer on 1. G-kieli auki ja alaspäin. D-kieli 3, 1, A-kieli 3. Eli mennään koko kertsin laulumelodia hitaasti läpi. Mitä se voi soittaa täältä korkeampaan. Eli mentäisiin silloin B-kieli 4, 6 ja E-kieli 3. Ja E-kieli 4:lle. Ja tullaan alaspäin E-kieli 3, B-kieli 6, 4.
Ja sitten mentäs Hammeroni E-ki, eli 3-4. Ja sitten tullaan taas alaspäin. E-ki, eli 3. B-ki, eli 6-4. Ja G-ki, eli 5. Ja sitten mennään taas hyppy G-ki, eli 5:ltä. E-ki, eli 4:llä. Ja sitten mennään taas tämmöinen liuku. Eli tämä liuku on siis B-ki eli 6, 8, 6 ja sitten se 4. Ja loppu on hieman erilainen, eli mentäs. Eli voitaisiin mennä hammeroni tuolle E-ki eli 4:lle. Ja sitten mennään B-ki eli 4. Ja taas E-ki eli 3:lle sen jälkeen. 2 kertaa ja sitten tullaan alaspäin B-ki eli 6-4 ja G-ki eli 5. Eli kun tullaan. Tuohon tapaan. Ja mennään vielä kokonaan tämä korkeampaa soitettu. Eli mennäs. Eli tuommoinen taas ehdotuksena siihen. Eli nyt ollaan siis käyty todella paljon erilaisia juttuja tähän kappaleeseen. Mä toivon, että tästä videosta on teille apua. Ja jos te piditte tästä opetuksesta ja tästä materiaalista, niin mä toivon, että jätätte tykkäyksiä, kommentteja ja seuraatte kanavan tuosta alapuolelta. Mä toivotan vielä kovasti tsemppiä tämän kappaleen reenaamiseen ja palataan asiaan pian. Se on moro!